Hei vaan kaikki pallerot. Nyt jännittää, nyt jännittää, nyt jännittää. Pesäkallion kesäteatterin pääosan esittäjä Mikko Laine! Moro moro. Kuka sä oot, Mikko? Mä oon siis 25-vuotias näyttelijäopiskelija, alun perin kotoisin Vantaalta, ja tämän viimeisen vuoden mä oon tässä Lahden kansanopistossa opiskellut tuolla teatterilinjalla. Eiks Lahti ole ihan nastamesta? On ehdottoman hieno paikka. Tää on itse asiassa yllättävän iso. Mä en tiennyt, että tää on niin kuin näin. Toki mä asun nyt tässä ihan keskustan vieressä. Että... Niin meillä on täällä Lahdessa sähköt kanssa. Joo, ja hei. vettä. Niin ja vettä. Hei, mitä sä odotat tältä pesiskesältä? No, mitähän mä odotan? Mä en oikein tiedä, mitä mä oon tällä hetkellä odottamassa tai mihin mä oon ryhtynytkään edes oikein. No, se on helppoa. Sun ei tarvitse, siis älä missään tapauksessa sano ei. Ymmärsitkö? Okei, Ok. ok. No niin, hyvä. Yes. Hei, Pesäkallion kesäteatterin pääosan esittäjä Mikko Laine. Ja mies, joka ei osaa sanoa ei. Kyllä.